Me etsitään lottolappua. Jos se tulee, se rakastaa mua. Keijo! Taloyhtiön lottoporukka voitti jättipotin silloin, kun sä muutit taloon. Paljonko osuus on nuppia kohti? Vähän vajat 6 miljoonaa markkaa. Se oli tämä kaikkien aikojen suuri voitto. Tämä tietää avioeroa. Lupas panna haisemaan. Sanansa mittelen miesteet. Minä olen kokonaan sinun. Aurora, älä mieti sitä enää. Keijo torjui sinut naisena, koska olet hänelle liian tärkeä. Niin. Ajattele nyt. Ensin Keijo on kaikkivoipa miesatleetti, jota naiset ihailevat ja joka pystyy mihin tahansa. Ja sitten yksi pieni hetki, silmänräpäyksen mittainen. Ja karma on tehnyt hänestä vammaisen. Sitä joutuu eksyksi oman seksuaalisuutensa kanssa. Erityisen vaikea Keijolle on sinun haluaminen, koska olet hänelle merkittävä ihminen. Niin, mutta miksi sen piti olla niin töykeä, kun se ajoi mut ulos? Keijo pelästyy tunteitaan. Hänellä on suuria estoja. Mun täytyy auttaa sitä vapautumaan niistä. Ehkä hän ei edes tiedä, miten rakastaa fyysisesti. Tiedäthän tuossa tilassa. Mä en nyt tullut edes ajatelleeksi. Ehkä hän ei ole kertaakaan voinut kokeilla ja tarvitsee harjoitusta. Vähemmän pelottavassa tilanteessa. Jonkun toisen naisen kanssa. Aurora sellaisen kanssa, joka ei merkitse hänelle yhtään mitään. No? No Kimmo tässä. Oot sä sairas? On. Ja kuulostaa krapulalta. Ja mä luulin, että sä oot tappanut itse. Ykkönähän kutsuu koolle yhtiönsä työntekijät ja vetää itsensä hirteen. Kuka osakkeet olis muuten perin? Ja kenestä ois tullut mun pomo? Äidistä vai pikkusiskosta? Vai onks sulla joku nainen? Hei, pidetäänkö se kokous? Nyt. Nyt. Eikö se ollut hätäkokous? Isoin asiakas meni Netforcelle ja kassapohja paistaa paljaana. Oh boy, sulta lentää laatta. Hei, voitaisko jo lykätä sitä kokousta, kun me tarvitsemme vapaapäivä nyt varmaan? Hei, sä oot sekä firmas omistaja että hallituksen puheenjohtaja, että ilmeisesti voit pitää vapaapäivän. Mä lähden tästä etsimään sulle riskipääomaa. On kato omakin duuni tässä kyseessä. Paljonko sitä tarvitaan? Entäs jos tää voitetaan? Se ei pelaa, joka pelkää, tietsä. Hei, oot sä siellä? Paljonko puuttuu? 5,76 miljoonaa. Kiitos. Ja hyviä lukuhetkiä. Jos meiltä naisilta kysytään, niin te teette täällä rikollista työtä. Riistätte naisia ja lapsia, mutta mulla on nyt semmoinen asia, jossa on korkeampi moraalinen oikeutus. Mistä lehdestä mä löydän prostituoituja? Lue tosta.
Eikä maksa mitään. Miksi sä valehtelit poliisille, että mä en ollut sun kämpässä sinä yönä? Ai poliisille? No kuka sitä esitti? Harriko? Sillä oli samanlainen ääni kuin Harrilla. Sitä paitsi enemmän voinut tietää, että sä tosiaan olit siellä yötä. Et tietenkään, kun sä olit se hepun luona. Säkö et voi ymmärtää, että mun on pakko hoitaa tää juttu loppuun myös Tapion kanssa? Sä tulet mun asuntoon ilman lupaa ja vakoilet mun elämää ja... Maarit, hei. Ne epäili, että mä ammuin Arttu Happosta. Ei niistä ainakaan jalanjälkiä löytynyt rikospaikalta. Mikä sulla on leuassa? Kaaduin tuolla. Meidän pitäisi puhua oikein kunnolla. Tuut sä illalla käymään? Tulen. Mä laitan jotain hyvää ruokaa. Aivan. No lähtee aivan perusteista ja koska DVDlle mahtuu niin paljon tavaraa, niin no jos tehtäisiin näin, että mä tulisin vaikka itse sinne esittelemään. Aha. No niin kuin sanoin, niin rahoitus olisi kyllä jo osaltaan valmiina, jos te vaan julkaisisitte. Ai niin. No joo, näinhän mä olen kuullut jo. Okei, selvä, kiitos. Kuulemiin. Ai jaa, mikä sun Henkka on? Nyt pääsin level 6. Wow. Ai voi, Otto. Moi. No niin, jäbät. Tiedättekö te mitä? Nyt lähdetään lenkille. Me olemme poliisin kanssa noin saaneet selville yhtä ja toista. Mutta tutkimuksen tässä vaiheessa emme halua kertoa enempää. Se ei muuten ollut sattuma, että ystävällesi Happoselle kävi niin kuin kävi. Hän oli nimittäin avion rikkoja, eikä varmastikaan ainoa näillä main. Tästä ampuja juoksi. Otto. Joo. Kun mä puhuin siitä meidän lapsesta, niin että sä oot kertonut siitä kellekään. Tietenkin. Kato, älä kerro siitä edes Vilmalle. Kun Maarit ei itsekään oikein tiedä, että kenen se on. Ja. Sitten on vielä tää Tapio. Niin. Ei se on Maaritille tärkeä. No helvetti. Ei tietenkään. Onhan sillä sut. No, mitä seuraavaksi? Maarit tulee illalla käymään. Ja. Romanttinen, illallinen. Syödään, juodaan viiniä ja sitten ihan semmoista rankemman puolesta vammaisseksiä. No niin. Eiköhän se siitä taas ala. Jumalauta, ukko. Sä oot Aurora. Henna. Millainen keikka? Keijon täytyy saada yksi seksuaalisesti tyydyttävä kokemus, joka opettaa sille sen uuden kehon ja poistaa epäonnistumisen pelon. Semmoinen kokemus, joka antaa sille taas tietoisuuden itsestään miehenä, eikä vaan vammaisena. Sitä ennen se ei voi olla mun kanssa koko sielullaan ja ruumiillaan. Mä maksoin lottolapusta 1400 markkaa ja nyt sen arvo on yli 5 miljoonaa.
Niin? Niin, että mä kyllä tiedän, milloin Salakari otti sen. Et mitä se hyödyttää? Niin? Kato, näyttö. Sulla ei ole mitään keinoa todistaa, että paperi joskus on ollut sulla, vaikka sulla on joku kuitti kaupasta. Onks kukaan nähnyt sitä lottolappua sen jälkeen, kun sä toit sen kotiin? Tarkoitatko sä, että Salakari vei multa noin vain 6 miljoonaa markkaa? Niin, helppoa se on. Lottolappu on haltijapaperi. Ne on erittäin herkkiä varastamiselle. Kiitos vaan. Eipä kestä. Se on Antti, terve. Kuule, nyt tarvittais yksi kotietsintälupa. Moi. Ei kato, eihän se mitään. Jokainenhan sitä joskus. No joo, ei kun kännissä mä vaan rupesin ajattelemaan, että se lottolappu hävisi just silloin mun jääkaapin ovesta, kun sä olit käymässä. Ja... Hei, toihan voisi tietysti olla ihan luonnollinenkin ajatuksen juoksu. Lappu on, Vesa tulee, lappu ei oo, kuka sen vei? No sori nyt vielä. Ja Helenakin, anteeksi, että mä sillä tavalla möykkäsin täällä. Älä nyt, mitä pienistä, Tuomas? Sitähän varten naapurit on. Niin, että saa, tiedätkö, syyttää kaikesta. Kiva koru. Ai, kiitos. Voisinko mä pyytää lasillisen vettä? Voit. Lasi vettä. Ai, sorry. Mä tunnen ton ihmistyypin, tiedätkö? Kännissä huudetaan ja selvinpäin pyydellään sitten anteeksi kengän numeroakin. Mä oon teeksä miettinyt, kun Artulla oli sellainen avain kaulassa. Kultaisessa ketjussa, ristin vieressä. Nyt vasta sanot. Millainen avain? Abloi. Ura-avain, jossa oli numero. Voisiko se olla pankin tallelokero? Joo. Kun Arttu sanoi, että se on aarrearkun avain, jota Jeesus suojelee. Tiedätkö, tietysti Arttu on pannut lottolapun pankin tallelokeroon. Oisko se? Totta kai on. Mut miksi ei se avain ollut sen tavaroissa? Niin tai kotona. Tai autossa. Siksi, että se on sillä kaulassa vieläkin. No onhan se nyt leikkauksen ajaksi otettu pois. Niin. Siinä tapauksessa se on Olgalla. Tai jossain sairaalan tallessa. Meidän on mentävä tapaamaan Olgaa. Eiku sairaalaan. Olgalta me edetään viimeiseksi, ettei se tule epäluuloiseksi. Artun kaulassa ollut avain, juu. Kyllä minä muistan sellaiset. Ai kun hyvä pohja. Itse leivottua vielä. Onpas erinomaista kahvia. Onko avain teillä? Onnettomuuden jälkeen minä en ole sitä nähnyt. Kyllä minä sen muistaisin, koska se oli isän krusifiksi vieressä siinä ketjussa. Ai, mutta siinä täytyy olla sairaalassa. Mehän voisimme vaikka käydä hakemassa sen, rouva Happonen. Joo, totta kai. Sano Olka vaan, tyttökuuta, kun meistä on vähitellen tulossa sukulaisiakin. Yllätyskin minun Arturini. Me ollaan Artun kanssa seurusteltu jo kauan. Mikä avain se muuten on? Se on mun isomummun antamaan kapiokirstuun.
Meistä oli niin romanttista, että Arttu kantoi avainta kaulessaan. Sitten niitä täytyy vähän tuulettaa, niitä kapioita, jos häätöt vähän viivästyvät. Hetkinen! Joo, terve. Mitenkäs se edistyy se raportti niistä tiliepäselvyyksistä? Joo, tässä on ollut vähän oikeitakin töitä. Niin... No, totta kai. Mä vaan halusin varmistua, että sä ymmärrät tilanteen vakavuuden. Joo. Enkä minäkään voi käyttää arvovaltaani tiettyä pistettä pitemmälle. Kyllä minä sinun luotan, Antti. Etän sinä tällaisessa asiassa tarkoituksella viivyttele. Ai niin, siis tämä kotietsintälupa salakareille. Oikein hyvä. Kiitos. Okei, moi. Paaks mä solmion? Murtunut broidi saapuu sairaalaan parhaissaan. Ei sun tarvitse esittää Artun veljee. No miten ne muuten antaa sen mulle? Mähän olin siellä jo kerran sen veljen. Voi ihan turhaa. Mene nyt. Jos mä otan sen varmuuden vuoksi. Etkä ota, mene nyt. Mene. Hei, syötä Reijo. Siellä on niitä viljakookospalloja. No ota nyt sitten se kravatti, jos se sun mielestä on hirveetä. Ottakaa talteen kaikki epäilyttävä. Päivää. Onko se joku luukuttaja tämä salakari? Keltä tämmönen paska olisi nyysitty? Jokos nämä hyllyt sekatti? En mä ainakaan. Poja. Aha. Just. Ei aavistustakaan. Jospa me, rouva Salakari, nyt lähtisimme asemalle. Minä sanoin, että sitä ketjusta pitää soittaa. Se oli semmoinen avaaja ristikaulaketjussa. Just se, joo. Se otettiin häneltä pois, kun hänet vietiin leikkaukseen. Onko se tärkeä? Ei se nyt niin, tiedätkö, se broidin maastofillari vaan. Mutta se on tuolla Steisselle. Ei vitti jättää vandaaleille 10 000 vehettä. No minä katson heti. Yes. No niin, tässä. Hitosti, kiitoksia. Kiitti vaan. Hei, sä et halua käydä katsomassa häntä. Tää? Siis veljeesi. Joo, haluan. Tietysti haluan. Jos minä odotan kahvilassa, rouva Happonen. Olkapää. Tulehan nyt tyttökulta katsomaan Arturia. Kiitos toisella kertaa, Olga. On se sen verran raskasta Artun näkeminen. Siinäs makaat, reikäpää, kun mä menen tyhjentää sun tallen lokeron. Ja lähden Pahamalle juomaan pinja coladaa. Luulit sä huijaavas? Meitsi heittää postikortilla. Hasta la vista.
Siellä onkin teidän toinen poikanne jo. No niin, veljekset, äiti tulee täältä. Terve, veljekset. Niin mä tulin veljelliselle käynnille. Voi hädän hetkelläkin muista tarttua. No niin. Moi nyt taas. Ja tiedätkö, koita pärjätä. Näettekö te? Arttu heilahti kättä. Hän herää. Ihme. Ei tää tippaletku taas päästä Minä irti. tiesin, että sinä heräät. Jeesus suojelee sinua. Missä isän krusifiksi on, Arttu? Minä annoin sen juuri hänelle. Joo, tässä se on. Kristus suojelee sinua. Avaa silmät. Äiti vie sinut kotiin. Turha meidän on murjottaa varmaa. Eikös tuolle vanha lehti? Mitäs jos soittaisit sinne Helsingin Sanomiin ja jatkaisit uudestaan sitä tilausta? Rahaa meillä kyllä on. Annetaan pois vaan kaikki. Lähetellään miehille kortteja. Se oli viaton tervehdys. Mitäs luovat? Mitkä? Kuka sinua on lyönyt? Herra Jumala. Varmaan remontissa tulleet. Mä mistään remontista tulleet ole. Vaan miehen kädestä. Älä puhu hölmöjä, varma Laakkonen. Arttu Happosen kourasta. Kamppailun jälkiä. Hei, sinä, lapsi. Kaunispäin poika. Mikäs sinun nimesi taas olikaan? Petteri. Tulepas vähän tänne, Petteri. Minä tarvitsen sinun apuasi. Ota vaikka tuo tikku tuosta. Tule autoon. Kuvitellaan, että minä olen mies ja sinä olet nainen. Älä mene minnekään. Mä haluan pois. Mutta minähän olen tuttu setä. Herra Laakkonen. Tämä on sellainen leikki, mikä on poliisille hyvin tärkeä. Ajatellaan niin, että tuo tikku on ampuma-ase. Osoita minua nyt tikulla päähän ja ammu. Osoita minua tikulla päähän ja ammu. Narttu! Ai! Minua sinä et tapa! Hulluko sä oot? Odota. Joo. Tuliko mustelma? Pertti! Juuri näin sen on täytynyt tapahtua. Hei Anneli, mitäs tälle tehdään Tajan ja Lohjan? Hankitaan siihen vaikka juliste. Se lienee paras. 795. 2 akkua ja teräsetti. Kuitti. Anna Kaarinalle. Kiitoksia paljon. Niin joo, kiitoksia Anneli. Älkää minua kiittäkö. Yhteiseen käyttöön tämä kaikki tulee. Kori olutta. Kori siideriä. Pari halpaa viiniä ja omia saa tuoda. No eikä, kun 2 koria olutta. Ja siiderinsä nyt saa jokainen tuoda itse. Hei, älkää nyt. Hei, minä ehdotan, että otetaan 2 koria olutta ja 2 koria siideriä, eikö totta? Okei. Kuka teki salaatin? Mä voin. Aha, hyvä. Kuka muuten maksaa? No Anneli varmaan. Mitäs täällä suunnitellaan? Tän iltassa juhlaa. Niin. Hereestäs. Eikö kukaan muistanut pyytää sua, Anneli?
huumeita tässä talossa. Ei varmaan oo mun. Kenen sitten? Jos poliisi pani ne sinne. Mäkinen sanoi, että tästä tulee huumesyyte. Minä en aio mennä vankilaan sun rikosten takia. Mä olen vielä nuori ihminen. Ne otti multa sormenjäljet. Sä sen kytän tähän vedit mukaan, tiedätkö? Hei. No niin, rauhoitutaan nyt molemmat. Mäkinen yrittää nyt jotain. Helena, ne ei ollut mun pillereitä. Ei tietenkään. Mäkinen yrittää nyt jotain. Se tietää, että lottolappu, jota me etsitään, on osuus, jonka sä myit Tuomakselle. Mistä helvetistä se sen tietää? No eikö se ole poliisin asia tietää, mitä ihmiset tekee? No, hei, me ollaan nyt ihan lähellä rahojen saantia. Kohta tää on ohi. Sä sait avaimen. Joo, mutta se joutui, tiedätkö, väliaikaisesti Olgalle, kun se sattui käymään siellä. Mutta se on helppo homma saada takaisin, maailman iiseintä. Sanotaan vaan, että se on taloyhtiön ruohonleikkari avain tai jotain. Kun meidän Vesa osti semmoisen möyhijän. Ja nyt pitäisi päästä möyhimään. Parempi möyhiä kuin jättää painumaan. Niin, ja nyt me tarvittaisiin se möyhijän avain. Se oli se siinä ketjussa Artun kaulassa. Ei, teillä on ihan väärää tietoa. Se avain kuului Kapio Kirstuun. Artur on mennyt salakiiloihin sellaisen nuoren mukavan naisen kanssa. Hänen nimensä on Pirjo. Pirjo Vanninen. Hän toi tämän piirakankin. Minä annoin avaimen Pirjolle. No niin, perkele, Pirjolle. Tässä se nyt on, saatana, umpikuja. Älä nyt hermostu. Me voidaan yrittää saada avain Pirjolle. Mitä hyötyy? Eihän me edes tiedetä, mihinkä pankin lokeroon se kuuluu. Myönnetään vaan, että kaikki on ohi ja rahat on menetetty. Rouva Happonen, oliko Artturilla mahdollisesti tallelokeroa? Oli. Museokadun Meritassa. Meidän seuraava kohde on siis Pirjo. Tiedätkö, mitä se tuli tähän sekaantua? Sillähän on omakin voitto-osuus. Hei, kato, me on voitettu 2 lippua Finkino-elokuviin. Kato. Ja täks illaksi. Meidän onni taitaa kääntyä. Mikä leffa se on? Kyllä se oli täysin minun mokani. Siinä seisoo Anneli, jota ilman tämä ei olisi mitenkään ollut edes mahdollista. Ja me olemme unohtaneet kutsua sinut juhliin. No ei se. Kyllä se oli ihan täysin anteeksi antamatonta. Kaiken sen jälkeen, mitä sinä olet tehnyt. Mutta kun ei minulla ole mitään rahan antamista vastaan. Siitä on tullut niin kuin muuri minun ja muiden välille. Niin, no semmoista se on rahan kanssa. Varsinkin tällä tavalla, kun eletään kädestä suuhun. Kaarina. No. Emmekö me voisi sopia jonkin summan, jonka minä annan? Vaikka vähän vielä lisää. Ja sitten unohdetaan, mistä se tuli. Sano summa, joka kattaa kaiken. Summa, joka kattaisi kaiken? Niin. No, 500 000. 500 000. Niin. Mutta minä olen sanonut, että kohtuus kaikessa. Ei Annelilta voida enempää pyytää enää. Se on 500 000 sitten. Miten me ikinä voidaan kiittää sinua? Ei mitenkään. Ei tarvitse. Yhteinen asiahan tämä on. Minulla on pullo roseeta. Odota hetki. No. 500 000 sinne, toinen tänne. Mutta et sinä minulta karkuun pääse, Anneli. Minä tiedän Arttu Happosen ampumisesta kaiken. Aurora, sinä olet vahva. Tarpeeksi vahva tukahduttamaan tuon pikkumaisen mustasukkaisuuden. Henna on pelkkä huora. Tämän illan jälkeen Keijon ja sinun välillä ei ole yhtään estettä. Olet purkanut ne.
omin käsin. Hei. Millä tavalla sä haluaisit? Täydet pisteet, Keijo. Kyllä mä tajuan. Jaha, tästä ei kukaan puhunut mulle yhtään mitään. Maarit, hei! Maarit, hei, kuuntele! Maarit! Maarit! Hei, sori. Ei ollut tarkoitus. Tämä tilanne esitettiin mulle vähän toisella tavalla. Kuka esitti? Ystävä. Miksi nämä tuottajat pitää tavata aina illalla? Nämä tekee 15-tuntisia päiviä, nämä kundit. Se on yksityisellä alalla nykyisin sellaista. Mikä firma tää nyt on? Se on toi Flashwire. Sehän on tässä ylivedetty. Niin soittivat ja sanovat harkineensa asiaa. Voi olla, että menee myöhään. Moi moi! Otto. Sun salkku. Odotatko sä jotain? Taksia. Kato, vaikka kaikki muu menisi päin peristä, niin vammaisella taksit kulkee. Kultakurkkuun. Jep. Mä tuun samaan taksiin. Mä elämästä olen suomalainen. Poista tietäisivät maailman. Onkohan mun päällä joku kirous? Joku sellainen, että niin kuin multa viedään kaikki. Luonnontieteilijänä mun on aika vaikea uskoa kirouksiin. En tiedä, saata. Kato, häviäminen on meillä perimässä. Munkin faija teki 2 konkurssia eikä oppinut siitäkään. Mutta mitä mä oon tehnyt? Ja kenelle? Toivottavasti Petterillä on äitinsä geenit. Juodaan nää, niin haetaan lisää.
Mun ei pitäisi juoda näin paljon. Mä oon syönyt lääkkeitä. Mitä lääkkeitä? Vaikka mitä. Enimmäkseen kipulääkkeitä. Keijo. Pitäisikö sun lähteä himaan? Joo. Pärjät sä? Joo. Mä saatan sut. Ei. Älä kyllä. Tyypillistä, tiedätkö? Sen kerran, kun me voitetaan jotain niin kuin nämä leffaliput, niin projektori hajoaa. Moi. Moi. Terve. Pärjäättekö te? Ei mitään hätää. Olisi elämässä voinut käydä huonomminkin kuin mitä meille kävi. Tiedätkö, mä oon ajatellut, että kaikki meidän ongelmat alkoi siitä, kun me otettiin lainaa ja muutettiin tänne. Sitä ennenhän me oltiin ihan onnellisia. No, mutta me haluttiin eteenpäin molemmat. Omaan asuntoon. Onko se niin pahas, mennään takaisin vuokralle? Sellaiseen yksiöön niin kuin Pengerkadulla. Joo. Jouduttiin siirtää pesukone eteiseen, että mahduttiin ruokapöydän ääreen syödä. Kohta se sanoo, että kyllä minä sinua rakastan. Vaikka sinä et ole sitä edes huomannut. olen minä huomannut, tiedätkö? Sä oot aika seksikäs tipu. Kyllä sinä osaat joskus olla ärsyttäväkin. Eiköhän oteta kleddyt pois ja hypätä peliin. Jos sä haluat auttaa kaikessa niin saatanasti, niin auta mua lopettaa tää paskaa. Paska. Mun elämässä ei ole enää yhtään mitään. Pelkkää kirousta. Lopettaa, miten? Keijo, oot sä tosissas? Nyt mua ei huvita enää yhtään. Kuka se sinä olet? Sun oma Aurora. Mä haluan kuolla. Mä haluan kuolla. Keijo. Mä teen mitä ikinä sä haluat. Kumma fiilis tässä pihassa nykyisin, tiedätkö? Tiedän. Ilmassa on niinku sellaista uutta ja suurta rakkautta. Me tarvittaisiin uudet verhot yläkertaan.
Juman kautta. Mä voisin tietää lyödä mutta kallon sisään ja sanoa, että yllätin murtovarkaa. Mä tulin vaan hakemaan oman ja annat sä loppulapun tähän. En antais tietsä vaikka olis. Ja se ei mukaan ole sulla niinkään. Pojat, rauhoittukaa nyt. Hei, nyt me yhdistetään voimat. Tuomas saa hankkia avaimen Pirjolta. Helena, eihän me ruveta. Suu kiinni nyt, Vesa. Tämä on ainoa järkevä toimintatapa. 1 000 000 Tuomakselle. Se sentään maksoi sulle lotto-osuudesta. Sen takia ne kaikki rahat onkin mun. 1 000 000 tai ei mitään. 1 000 000? Sähän puhut ihan niin kuin... Ole hiljaa nyt. Pirjolla on Arttu Happosen tallenlokeron avain. Me epäillään, että lottolappu, jonka muuten Arttu varasti sun kämpästä, ei Vesa, on tallenlokerossa. Sinä saat hankkia Pirjolta avaimen. Me maksetaan 1 000 000, jos sen avulla saadaan voitto. Mä en enää seurustele Pirjon kanssa. Ai, 1 000 000 markastakaan. Sun askelees huone hiljainen, ollut jo vuosikymmenten. Vaikka sut näen, mä kyselen, missä oot. On vaikeaa nähdä jälkeenpäin, milloin hiljaisuuteen jäin. Erkani tästä viereltäin, missä oot. Sinut etsin uudestaan, vaikket vastaakaan, vielä päivän kirkaimpaan. Sä missä oot, enkä aio luovuttaa, vaikka jäätyy vaan, nyt sua nauramaan et saa. Sä missä oot. Sillä se, mitä tapahtui Suomenlinnassa, oli itsariyritys, niin kuin mä arvasinkin. Keijo ei vaan uskaltanut viedä sitä loppuun. Tää ilta on mun elämäni suurin käännekohta. Vaan pelkuri kieltäytyy katsomasta kohtaloaan kasvoihin. Aurora, sinä et ole pelkuri. Se on suurin mahdollinen rakkauden ja luottamuksen osoitus kärsivältä ihmiseltä. Sellaisesta pyynnöstä ei voi kieltäytyä, Aurora. Pyynnöstä auttaa kuolemaan.